luettaa prikaatikenraali Lauri Puranen. Karjalan lennosto on asettanut kielekkäisen valtiolipun. Panssariprikaati on asettanut jääkärilipun. Varusmiehet toimivat veteraanien lippulinnan lipun kantajina. Oli siellä. Oli siinä. No niin, kohta. Esikuntaosasto everstiluutnantti Pekka Marjamaa johtaa Karjalan lennoston asettamaa esikuntaosastoa. No se vaan. Karjalan lennoston yksilötoimii jolla on jatkuva operatiivinen johtamisvalmius. Sen tehtäviä ovat vastuualueen ilmatilan valvonta ja vartiointi sekä henkilöstön varusmiesten ja reserviläisten kouluttaminen. Lennoston pääkalustona ovat Hornet-hävittäjäkoneet ja lennostolla on käytössään nykyaikainen valvonta- ja johtamisjärjestelmä. Karjalan lennoston asettama ilmavoimien kunniakomppania komentaa etukäspäivä Paratissa lennoston komentaja Eversti Jari Jussila. Paratiosastoa johtaa kapteeni Joni Kirinen. Ohipartistiin siirtyvän ylilennon sitä johti hävittäjä lentolaivueen 31 komentaja everstiluutnantti Tommi Keränen. Merivoimien kunniakomppania. Merisotakoulun asettanut merivoimien kunniakomppania. Merisotakoulu kouluttaa merivoimien palvelukseen merikadetteja, varusmiehiä, palkattua henkilöstöä sekä reserviläisissä kertaus- ja vapaaehtoisissa harjoituksissa. Lisäksi Merisotakoulu palvelee koko puolustushaaraa tutkien ja keittäjien meri- ja rannikkosodan käyntiä. Pääkalusmaa Merisotakoululla on 3 Fabian VD-luokan koulutusalusta. Merisotakoulun paratiosastoa johtaa Merisotakoulun johtaja kommodori Henrik Nysteen. Maasotakoulu on asettanut maavoimien kunniakomppania. Maasotakoulu on maavoimien komentajan alainen puolustushaarakoulu ja jalkaväen aselajikoulu. Se perustettiin uutena joukkona 1.8.2001. Lappeenrantaan sijoitetun maasotakoulun edelleen ovat maanpuolustusopisto, päällystysopisto, aliupseerikoulu, kanta-aliupseerikoulu ja jalkaväen aliupseerikoulu. Maasotakoulun asettamaa maavoimien kunniakomppaniaa komentaa maasotakoulun johtaja Eversti Markku Riittinen. Paratiosastoa johtaa kapteeni Markus Velainen. Lentosotakoulu antaa perus- ja jatkokoulutusta Hawk-kalustolle lentoupseereille, jatkokoulutusta lentotekniselle henkilöstölle sekä kouluttaa varusmiehiä ja reserviläisiä ilmavoimien tukikohtien joukkoihin. Lentosotakoulun pääkalustona on Hawk 51 harjoitushävittäjä. Hawk on 2-paikkainen sivukoennuskone, jonka maksiminopeus on 1020 kilometriä tunnissa. Lentosotakoulun tärkeimpänä tehtävänä on antaa koulutusta ilmakoulutuksen palvelulle henkilöstölle sekä varusmiehille. Ilmasotakoulu on korkeakoulutasoinen sotilasopetuslaitos, joka kouluttaa varusmiehistä, reserviläisistä ja puolustusvoimien henkilökunnasta osaajia rauhan, kriisin ja sodanajan tehtäviin. Ilmasotakoulun paratiosastoa johtaa Ilmasotakoulun johtaja Eversti Harri Leppä-Laakso. Reserviupseerikoulun tehtäviin kuuluu valtakunnallisen reserviupseeriston koulutustehtävät. Haminassa toimiva koulu järjestää